Oikein hyvää päivää, se on Petteri Murjesta ja nyt mulla on niin kuin todella, todella mielenkiintoisia vieraita täällä. Mulla on kaksi kosmologia, kertokaa keitä te olette. Joo, mä olen Sami Nurmi, mä olen täällä lehtori Jyväskylän yliopistossa ja tutkin kosmologiaa, erityisesti inflaatiota. Mä oon Laulumaan Laura, mä oon tohtoriopiskelijana Jyväskylän yliopistossa, mä oon Samin ohjattavana. Nyt ollaan tosiaan tutkijoiden yötapahtumassa ja ennen tätä tapahtumaa kysyin teiltä kysymyksiä, mitä te haluaisitte kysyä ja te kysyitte todella paljon ja mä oon nyt tähän valinnut niistä muutamat mielenkiintoisimmat. Eli ei mitään muuta kuin kysymysten pariin. Ensimmäisenä tämmönen todella helppo kysymys. Mitä oli ennen alkuräjähdystä? Joo, on hyvä aloittaa. Helpolla liikkeellä. Siis todellinen vastaus on siihen, että me ei oikein, tai siis se riippuu siitä, että miten me se alkuräjähdys niin kuin määritellään. Mm-hmm. Eli meidän niin kuin varhaisin maailmankaikkeuden vaihe, mistä me voidaan varmuudella jotain sanoa, tai jonkunlaisella varmuudella on tämä niin sanottu inflaatiovaihe, josta siitäkään me ei tiedetä kaikkea, mutta se niin kuin tapahtui, jos antaa numero, niin se tapahtui tämmöisellä ajahetkellä 10 potenssiin minus 33 sekuntia, joka on... Joo, mä editoin sen tuohon sitten. On ihan naurettavan pieni luku, mutta siinä me uskotaan, että tapahtui, niin kuin syntyi siemenet maailmankaikkeuden rakenteelle. Mutta tosiaan me ei siitä inflaatiovaiheesta tiedetä kaikkea. Me ei tiedetä, mikä on se mikrofysikaalinen kuvaus, eli minkälainen aine se inflaation aiheuttaa. Okay. Mutta siitä eteenpäin me tiedetään sitten aika lailla joitakin aukkoja lukuun ottamatta. Ja ne aukot on kiinnostavia aukkoja, että niitä tutkitaan, mutta niin kuin se kuva on aika selvä. Seuraava kysymys on tällainen, kun voiko olla mahdollista, että on ollut useita alkuräjähdyksiä meidän nykyisen universumin ulkopuolella ja täten olisi myös useita universumeita? No mä olin sanomassa, että jos puhutaan useista alkuräjähdyksistä, niin ainakin peräkkäisiä, eli on olemassa näitä syklisiä maailmankaikkeuden malleja, että tulee alkuräjähdys. Yksi teoria muiden joukossa, että on en alkuräjähdys, tulee tällainen jonkinlainen maailmankaikkeus, se romahtaa kasaan, tulee uusi alkuräjähdys ja näitä tapahtuu edelleen ja silloin olisi useita peräkkäisiä universumeja. Mutta ei rinnakkaisia. No niitä periaatteessa siis tuohon, mitä Kaura sanoi, niin noistakin me sitten havaittaisiin vaan se niin kuin ikään kuin viimeinen. Mm. Eli se vähän niin kuin palautuu tuohon ensimmäiseen kysymykseen. Me ei niin kuin oikeastaan voida, me saadaan tietoa maailmankaikkeudesta vaan siitä alueelta, mistä valo on ehtinyt meidän havaintolaitteisiin kulkeen. Ja se on rajoitettu alue. Yeah. Se on noin 46 miljardia valovuotta tällä hetkellä. Ja sitten se, että mitä on tämän alueen ulkopuolella, se niin kuin riippuu. Sitä me ei tiedetä kokeellisesti ja sitten on olemassa erilaisia malleja. Joo. Todennäköisesti maailmankaikkeus jatkuu tämän meidän havaittavan alueen ulkopuolelle suurin piirtein samanlaisena kuin mitä se on. Mutta kysyä, että onko rinnakkaisia maailman tai rinnakkaisia alkuräjähdyksiä, niin ei ole erillisiä toisistaan irrallaan olevia maailmankaikkeuksia. Voiko sanoa, että niin on? Tai jos on, niin emme voida sitä havaita. Niin. Me emme saa sitä mitään tietoa, että se on vähän irrelevantti kysymys. Joo. On olemassa malleja, mutta sillä niin kuin, tietysti fysiikassa on niin kuin aina se, että tavallaan niin kuin yksi oleellinen kriteeri fysiikalliselle teorialle on se, että sen täytyy olla falsifioitavissa, eli osoitettavissa vääräksi edes teoriassa. Mm. Ja jos meillä on joku semmoinen asia, mikä elää täysin irtikytkeentyneenä meistä, niin ja jonka kanssa me ei voida kommunikoida, niin silloin sitä on niin kuin vaikea oikeastaan sanoa, että voiko se vasta olla vai ei. Tai voi olla, mutta... Sellaisen mallin voi luoda, mutta sille ei tee mitään, niin, koska sitä ei voi käyttää mihinkään. Aivan. Okei, seuraava kysymys on mielenkiintoinen. Missä avaruus sijaitsee ja mikä määrittää ajan? No avaruus sijaitsee meidän ympärillä. Niin, se on niin, toistaiseksi aina. Avaruus sijaitsee niin kuin kaikkialla tavallaan, että se... Ja se voi sanoa, että se, niin kuin me kuvaamme yleisessä suhteellisuusteoriassa maailmaa sellaisena aika-avaruutena. Se on aika ja avaruus. Ja sitten tämän kuvauksen puitteissa me voidaan sanoa, että kuinka suuri tämä meidän nyt havaittava avaruus on ja kuinka kauan aikaa on mennyt, kuinka vanha maailmankaikkeus on niin kuin nykyään. Mutta ei ole olemassa esimerkiksi mitään sellaista niin kuin paikkaa, vaikkapa
Kuopion toria, mihin voisi mennä kiinnittää sellaisen lätkän, että alkurehdys tapahtui tässä, vaan tämä on, kaikki on lähtöisin yhdestä pienestä alueesta. Seuraava kysymys. Onko avaruus todellakin loputon? No, jotta tähän kysymykseen voi vastata, niin ensin täytyy pohtia sitä, että millä maailman avaruuden loputtomuutta mitataan. Ja yksi tärkeä muuttuja on kaarevuus, mikä pallon pinnalla esimerkiksi on kaarevuutta. Pöydän pinnalla ei ole kaarevuutta. Mm. Ja jos maailmankaikkeudella on kaarevuutta, niin silloin maailmankaikkeus on pallo. Mm. Sen pinta on suljettu ja silloin sillä on raja. Silloin se ei ole loputon. Mm. Mutta jos maailmankaikkeus on niin kuin tämä pöytä, silloin se voi jatkua periaatteessa loputtomiin. Ja tällä hetkellä tutkimustulokset osoittaa, että me ollaan tämmöisessä laakeassa maailmankaikkeudessa. Eli silloin se olisi ääretön, ulottuu kaikkea myös sinne, minne me ei nähdä. Voiko olla mahdollista, että olisi jotain, joka liikkuisi nopeammin kuin valo? Ei, on lyhyt vastaus. Siis se on kaikki modernin fysiikan teoriat, niiden rakenne on semmoinen, mikä määrää Einsteinin erityinen suhteellisuusteoria. Ja siinä, siis jos puhutaan vaikka hiukkasfysiikan teoriasta, niin niiden ne pohjautuu siihen erityiseen suhteellisuusteoriaan. Yleisössä on sitten gravitaatio mukana. Mutta tämän teorian puitteissa niin ylivalon nopeudella kulkeminen tarkoittaa sitä, että mennään ajassa taaksepäin. Ja jos mennään ajassa taaksepäin, niin silloin hukkuu syy-seuraussuhde, eli tapahtumasta A ei seuraa B, vaan B voi vaikuttaa siihen, mitä oli ennen. Niin kuin Einsteinin teoria, erityinen suhteellisuusteoria, keskeinen ennuste on se, että valon nopeus on kaikille sama. Ja tämä on hyvin tarkkaan niin kuin se, mitä me mittauksessa havaitaan. Tässä oli vielä jatkokysymys, että kuinka lähelle valon nopeutta ihmiskunta voisi päästä? No ei kovin lähellä, ainakaan niin kuin säilyttäen elinkelpoisuutta. Että siis mitään massallista hiukkasta ei voi kiihdyttää niin kuin täsmälleen valon nopeuteen. Se aina jää, vaikka kuinka paljon siihen tuppaisi energiaa, niin se jää aina pikkusen vajaaksi. Ja sitten mitä suurempi massa hiukkasella on, niin sitä kauemmas. Tai sitä enemmän energiaa sen niin kuin kiihdyttäminen lähellä valon nopeutta vaatii. Ja. Ihmistä käytännössä ei voi kiihdyttää. Niin sitä ehkä tuossa tarkoitettiin. Ihmisestä tulee semmoinen, mikä ei enää muistuta ihmistä, kun olet ainakaan ihmisellä lähellä. Ei ole mukavaa silloin, kun sillä on valonnopeus lähellä valon nopeutta. Niin, tai kun sinne kiihdytetään. Nopeutta ei sinänsä tunne, mutta ja. Se kiihdytys on. Seuraava kysymys. Mitä jos mustat aukot törmäisi? No näinhän on tapahtunut. Tämä on tuoretta kosmologian tai tutkimusta, että havaittiin tällä LIGO-mittauslaitteistolla kahden mustan aukon törmäys. Ensimmäistä kertaa saatiin mitattua se vuonna 2015. Eli aika uusi juttu. Aika uusi juttu. Ja näitä on sitten tullut näitä havaintoja myöhemminkin, että mustat aukot törmää, siitä syntyy isompi musta aukko. Ja syntyy näitä gravitaatioaaltoja, jotka myös Einsteinin suhteellisuusteoria ennusti ja saatiin nyt havaittua 100 vuotta myöhemmin. Ja se on se, mitä se LIGO-laite mittaa, eli siitä törmäyksestä syntyneet gravitaatioaalot, painovoima-aalot, jotka semmoiset niin kuin pienet ripeykset tässä aika-avaruudessa. Seuraava kysymys on aika mielenkiintoinen. Onko mustassa aukossa kylmempää kuin avaruudessa? No niin kuin yleensä ehkä. Se on vähän hankala vastata. Me ei oikein tiedetä. Niin, siis sillä tavalla me ei tiedetä ihan tarkkaan, että mitä tapahtuu, tai oikeastaan tiedetä juurikaan, että mitä tapahtuu aineelle, kun se menee mustan aukon sisälle. Eli sen niin kuin tietämiseksi meidän täytyisi olla jotain ymmärrystä painovoiman kvanttiluonteesta. Siihen tarvittaisiin sitä kvanttigravitaatiota, jota meillä ei ole. Tätä, mitä yritetään kuitenkin kovasti varmaan. Tätä yritetään kovasti, mutta se on niin kuin se matka sinne on pitkä. Eli onko se ratkaisu sitten kaikkiin kysymyksiin, tämä teoria? Kvanttigravitaatio. No, ainakin se on osittainen vastaus näihin mustiin aukkoihin. No siihen, joo, kyllä. Mutta mikä on kaikkea? Niin. Ei sitä voi tietää, mutta sanotaan, että se on, niin kuin näyttää olevan, että se on niin kuin yksi niistä ehkä isoimmista puuttuvista palasista tällä hetkellä. On muitakin. Joo. Seuraava kysymys. Voiko musta aukko luhistua / tuhoutua / hävitä?
Joo, siis tota, voi on lyhyt vastaus. Eli Laura tässä aikaisemmin puhukin niistä mustien aukkojen yhteen sulautumisesta, eli tällä tavalla niin kuin mustista aukoista voi, ne voi sulautua yhtä, jonka osa siitä massasta sitten kyllä myöskin niin kuin lähtee pois siitä systeemistä gravitaatioaaltoina. Mutta sitten näin niin kuin muuten ihan yksittäinenkin musta aukko, niin se vaikka se niin kuin klassisen teorian mukaan se on musta, eli sieltä ei tule mitään ulos. Mm. Niin sitten kun me katsotaan kvanttiteoriaa aineesta tämmöisen mustan aukon ympärillä, niin osoittautuu, että se mustan aukon olemassaolo synnyttää, tai voidaan laskea, että se musta aukko säteilee tämän kvanttiilmiöiden takia. Eli sieltä tulee semmoista kvanttimekaanista säteilyä, ja tämän säteilyn kautta sitten se mustan aukon se niin kuin hukkaa energiansa pikkuhiljaa ja lopulta säteilee pois, kun se nyt haihtuu pois, haihtuu säteilyksi. Seuraava kysymys on sitten sellainen, että voiko teoriassa syntyä niin iso musta aukko, että se ei missä kaiken sisällänsä? Kaikella varmaan tarkoitetaan siis ihan kaikkea. Niin. Teoriassa kyllä, jos kaikki mustat aukot yhdistyisi. Ja sitten... Joo. Mikä se olisi sitten se tila, mikä siitä sitten syntyy? No se olisi vaan sitten, jos tämmöinen olisi, niin se olisi sitten semmoinen, se olisi vaan niin kuin yksi musta, kaikki menisi sinne mustan aukon sisälle, ulkoa ei näkyisi mitään. Se, niin kuin, se nyt kaikki informaatio häviää, siitä tulee semmoinen niin kuin... Tätä on ehkä vähän vaikea niin käsitellä tätä kysymystä tälle. Ei ole ketään siellä mustan aukon ulkopuolella katsomassa, koska sekin olisi siellä sisäpuolella. Mutta siis käytännössä varmaan ei voisi siis sillä tavalla, että kun meidän maailmankaikkeus se laajenee ja se musta aukko voi niinku tavallaan imeä ainetta ympärillensä vaan niinku siitä suht läheisestä ympäristöstä. Eli maailmankaikkeus laajenee paljon nopeammin kuin mitä musta aukko pystyy imeen itsensä aina. Ja tästä käytännön syystä nämä mustat aukot loittaneet koko ajan toisistaan, joten ne ei koskaan niin kohtaa, että ne voisi törmätä, sulautua yhteen. Mutta jos ajatellaan, että otettaisiin sellainen testitilanne, että meillä olisi tämmöinen niin pieni maailmankaikkeus, mihin laitettaisiin vain yksi musta aukko. Ja tarpeeksi iso, tarpeeksi varhaisessa vaiheessa, että tämä ei laajene, niin ei kerkeisi vie materiaa kauas siitä mustasta aukosta, niin periaatteessa. Sitten tai sitten jos maailmankaikkeus kääntyy kutistuvaksi, että ne lähestyy taas toisiaan. Niin, joo. Siinä tapauksessa, jos maailmankaikkeus rupeakin pienentymään, niin kyllä ne voi pikkuhiljaa kohdata sitten taas. Tämä on siellä tämmöisenä niin kuin perjantai-ilan kello 8. Varmuudella. Varmaan voi. Onko vaikea tehdä tiedettä, jossa voidaan saada aikaan läpimurtoja tai jotain uusia tosi tärkeitä teorioita universumin ihmeistä ilman satojen miljoonien eurojen budjetteja niin kuin Jenkeissä? Teoreetikot ei tarvitse niin paljon niin, satojen miljoonien budjetteja. No, te vaan mietitte. Teoriaa voi tehdä, mutta teoriaa ei ole arvokassa, se sitä voi verrata johonkin havaintoon, joten siinä me pysähdytään tähän raha-ongelmaan, jos rahaa ei ole. Siis rahaa on tietysti niin kuin koko aika ongelma. Meillä niin kuin teoreetikoillakin se näkyy sit siinä, että meitä on niin kuin vähän liian vähän aina. Ryhmät on vähän liian pieniä. Mitä isompi, tiettyyn rajan asti mitä isompi ryhmä, niin sitä tehokkaammin pystyy tekemään sit tutkimusta. Mutta niin kuin tosiaan sit se kokeet on niitä, mitkä maksaa sitten miljoonia ja miljardeja. Ja ne on sitten kuitenkin sitä, tosiaan mikä sitä niin kun kenttää viime kädessä vie eteenpäin. Et teorioita voi tehdä, mutta niitä täytyy verrata kokeisiin. Mm. Eli se, jolla on rahaa, niin pystyy tavallaan myös omien intressiensä mukaan niin kun ohjailemaan tutkimusta. Periaatteessa rahoittaja voi, kyllä, siis sillä voidaan niin tietysti niin kuin ohjailla sitä tutkimusta, että kenelle annetaan rahaa. Mm. Mutta yleensä ne menee semmoisen, niin kuin, on semmoinen kansainvälinen asiantuntijapaneeli, joka arvioi tieteellisten kriteerien perusteella, että mikä on niin kuin kiinnostavaa tutkimusta. Tietysti jossain määrin subjektiivista, mutta kyllä mä luulen, että se niin kuin ohjautuu ihan hyville, niin keskimäärin ihan hyvin kohteisiin se rahoitus, mutta semmoinen perustavammanlaatuinen ongelma on se, että
jos tässä nyt mennään tämmöiseen tieteen poliittiseen, niin semmoinen, että niin kuin liian suuri osa semmoista päivittäisestä tieteen tekemisen rahoituksesta tulee erinäisistä hankkeista, joita joutuu hakemaan. Siihen menee aikaa. Siihen menee aikaa ja saaminen on epävarmaa ja se aiheuttaa sellaista niin kuin tarpeetonta stressiä niin tähän tutkimuksen tekemiseen. Niin ja vähän niin kuin lyhytjänteisyyttä, että se niin kuin haittaa sitä pitkäjänteistä työtä. Se on ihan ymmärrettävää. No tähän kysymykseen ehkä tuli jo tuossa aikaisemmin vastaus, tai en mä tiedä, mutta mikä olisi isoin läpimurto tähtitieteessä tällä hetkellä? Tässä mä viittaan tähän kvanttigravitaatioteoriaan, mistä äsken puhuttiin, mutta onko se suuri, mitä nyt voi niin kuin läpimurto, vai onko se niin kaukana, ettei siihen voida kysytäänkö nyt, mitä on tehty vai mitä mikä on niin kuin lähi, mikä olisi niin kuin tavallaan nyt, jos nyt tapahtuisi, ei ole vielä tehty, vaan tulevaisuudessa. Niin, jos nyt no se kvanttigravitaatio on todennäköisesti aika kaukana, ja siinä on niin kuin sillain, jos ajatellaan, että tämä läpimurto täytyy todennäköisesti olla niin kuin sitten kuitenkin kokeellinen läpimurto sillä tavalla, että mä sanoisin, että pimeän aineen havaitseminen olisi se selittäisi tai se antaisi dataa moneen kysymykseen. Kyllä, me tiedetään, että pimeätä ainetta pitää olla, mutta me ollaan havaittu sitä vain painovoiman kautta. Ja jos sen hiukkasluonteen pystyisi selvittämään jollakin laitteistota, niin se olisi iso asia. Se olisi, mutta siinäkin ollaan, niin kuin tällaisia laitteistoja on, mutta ne itse asiassa ne on niiden, ne alkaa olemaan niin tarkkoja, että niin kuin ne luontevimmat mallit, pimeän aineen malleja on erilaisia, mutta semmoiset luontevimmat mallit, jotka on sen tyyppisiä, että tällaisella laitteella pimeätä ainetta voisi havaita, niin ne on niin kuin oikeastaan jo poissuljettuja. Et ikään kuin voisi näyttää ehkä todennäköisemmältä, että se pimeä aine on jotain sellaista, mitä ei niin kuin tällaisten suorien kokeiden perusteella tule edes havaitsemaan. Mutta sitä ei tietysti tiedä, että olisi suuri läpimurto. Niin. Okay. Ja sitten olisi myöskin painovoima-aallot varhaisesta maailmankaikkeudesta inflaatiovaiheesta. Se olisi iso läpimurto. Se kertoisi, että milloin inflaatio tapahtuu. Ja sitten myös tämä pariogeneesi, eli niin, siitä painovoima-aallot. Painovoima-aallot siitä tapahtumasta, kun muistuu ainetta eikä antiainetta. Eli tämmöinen LAISA-satelliitti on tässä tuossa ja mittaa painovoima-aaltoja avaruudessa, se semmoisella niin kuin paljon isommalla mittalaitteella kuin tuo LIGO, ja sen takia pystyy niin kuin mittaamaan paljon pidempiä aaltoisia painovoima-aaltoja. Jos se näkisi sit sellaisen signaalin, minkä voisi liittää tämmöiseen niin kuin variogeneesiprosessiin, mistä Laura sanoi, niin se olisi hyvin iso. No tämä ainakin koskettaa toivottavasti mua. Onko tulevaisuudessa mahdollista, että normaalit ihmisetkin pääsis käymään avaruudessa huippuastronauttien kanssa? Joo. Älkää tyrmätkö nyt tätä tähän. Jos teknologia kehittyy ja halpenee niin paljon, että se olisi tavalliselle ihmiselle. Mitä tarkoitetaan tavallisella ihmisellä? No mä luulen, että siellä tarkoitetaan tämmöistä niinku meikäläistä tai Katjaa. Onhan niitä nykyäänkin jo niitä, siis niin, tämmöisiä niin kuin yksityiset, mutta ehkä ihan tavalliset. Niin. Auttaisi, jos saataisiin nämä uudelleen käytettävät raketit. Että niin ei tarvi joka kerta rakettia, sit se on siinä, niin. Sitä, se on kertakäyttöinen. Että niitähän on tämä SpaceX yrittänyt tehdä näitä, jotka käy tuolla korkealla ilmakehässä. Niin, tämä on niin ihan tällainen yksityinen firma tämä SpaceX. Joo. No minkälaisia on sitten tulevaisuuden avaruusraketit? Onko ne tämmöisiä uudelleen käytettäviä? Tai nyt varmaan haetaan jotain tosi suuret tämmöistä skifi-visioa tähän. Että aurinkopurjeet, jos puhutaan ihan avaruudessa menevistä. Mä en kyllä osaa sanoa tuota. Mikä on aurinkopurje? No siis se on sellainen purje, joka toimisi auringon säteilyn paineella. Se on aika spekulatiivista vielä. Kyllä. Mutta sekin olisi sitten kyllä lähinnä niin satelliitteja. Niin, se on täällä avaruudessa liikkumisen, ei sillä maan pinnalta pois pääse. Niin, eikä sekä avaruudessakaan kovaa pääse, mutta sillä pääsee energiatehokkaasti, jos pääsee. Mutta mulle ei riitä osaaminen. Ei mäkään ole tätä avaruusteknologian asiantuntija. Joo.
Semmoinen olisi kiva, niin kun Aku on kanssa niitä pelvepelottoja. niinpä. Mikä on teistä kaikista mielenkiintoisinta avaruudessa? Varmaan ihan se varhaisin vaihe, että mulle ehkä henkilökohtaisesti inflaatiofysiikka. Sanoisin saman, koska siellä on suurimmat kysymykset toistaiseksi. Niin, ainakin ehkä tälleen niin kuin, ainakin suurimman energiaskaalan kysymykset. Mustakin avaruus on mielenkiintoista. Tosi paljon kiitoksia teille, kun tulitte vierailemaan tähän videolle. Heitä tuonne kommentti alas, että ymmärsitkö nämä kaikki vastaukset. Me nähdään taas uuden mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.